Te halusitte maalata tämän ankkurin harmaaksi, mutta meillä ei ollutkaan harmaata väriä. Niin, me valkoisella ja mustalla sekoitetaan. Valkoisella ja mustalla sekoitetaan? Niin. Mitä sitten tulee? Harmaata. Harmaata, okei. Okay. Tämä lähti itse asiassa siitä, että jo tämä Lego-leikissä oli ollut tämmöinen Titanic-laiva. Ja sitten tämä kaveri toi sen tänne meidän ryhmään ja sitten se oli todella kiinnostavaa ja me tutkittiin siis Titanicin reittiä. Googlesta kaikki kartat otettiin ja mietittiin, mitä sinne lastattiin mukaan ja me luettiin kirjallisuutta. Mietittiin, että miten me voitaisiin rakentaa oma laiva. Onko se nyt harmaata? Ei. Ei. Mitähän sinne pitäisi lisätä nyt? Vähän lisää valkoista. Valkoista. No niin, no laittakaa, kuka haluaa lisää valkoista? Mä haluan. Lapsihan oppii leikkimisen kautta tosi paljon, joten tämä on niin kuin oppimisen välineenä aivan mahtava mahdollisuus. Eli tässä ollaan harjoiteltu monenlaisia yhteistyötaitoja, vuorovaikutustaitoja, vuoronodottamista. Kirjaimia ollaan harjoiteltu tässä ja kirjoitettu omia nimiä ja Titanic kirjoitettu ja tosiaan leikkaamista. Tähän on myös kuulunut sahaaminen ja erilaisilla välineillä ollaan tässä kaikkia asioita tehty, mutta ollaan saatu laiva rakennettu. Nyt te voitte alkaa maalaamaan sitä. Otetaan sitä tänne. Sä voit tulla lähemmäksi sieltä niin sä mahut siihen. Noin, hyvä. Yleensä ankkulit on mustia ja meidän ankkulista tulee nyt harmaa. Niin, meidän ankkurista, meidän Titanicin ankkurista tulee harmaa. Se on itse asiassa varhaiskasvatussuunnitelman mukaista toimintaa, eli että lasten mielenkiinnon kohteista niin kuin me suunnitellaan toiminta sen mukaan, että lapsi sitoutuu toimintaan paljon paremmin, kun se on kiinnostunut siitä, mitä me tehdään. Nyt on ihan vielä oli vähän vielä. Tämä on yksi esimerkki siitä, että mitä kaikkea me ollaan voitu oppia tässä. Nyt te voitte leikkiä Titanic-leikkiä. Osaatteko leikkiä Titanic-leikkiä? Miten se Titanic lähtee? Mistä se lähti? Muistatteko, mistä se lähti? Aikaviiva. Tämähän on ollut oikeastaan vaan niin kuin lähinnä 5-vuotiaiden niin kuin projekti, mutta joitain pieniä juttuja pienemmätkin on tehnyt. Esimerkiksi maalannut tuon meidän meren tuonne alle, niin pienet halusi olla osallisena tässä myöskin. Ne laittoi sitä hiiliä sitä enemmän, se nopeutui se laiva ja sitten se meni liian nopeasti se tölmäs siihen. Ne ylitti kääntää sitä, mutta se tölmäskin. Ja tässä on myös tosi tärkeää, että lapsella on semmoinen osallisuuden kokemus, että jokainen pääsee osallistumaan. Tämä on ollut todella opettavainen projekti meille.